No niin, tervetuloa tänne Vuosaaren Kolumbukseen ja ravintola Fregattiin. Mun nimi on Ossi Mäntylahti ja me ollaan täällä jatkamassa kuumana käyvää vaaliväittelyä. Täällä on kokoomus vastaan keskusta. Ja mä olen itse Vuosaaresta ehdokkaana Helsingin kunnallisvaaleissa. Elina. Terve vaan, mä oon Elina Daspommi. Mä oon myös ehdolla Helsingissä keskustalainen ja asun myös täällä Vuosaaressa. Ohra, Elina, hei. Me keskusteltiin tässä aika hyvin niin, jo aikaisemmissa osissa, niin käytiin rantakaavat ja käytiin verotusasiat ja muut vastaavat läpi. Niin, ja sitten oli vielä terveyskeskusti, niin mentäisikö siihen, mikä helsinkiläisiä, mitä lähes tulkoon kaikki helsinkiläiset niin, näkevät erittäin arvokkaaksi palveluksi, eli liikenteeseen. Joo. Mitäs mieltä saat julkisesta liikenteestä? No tämmöisiä periaatteita, niin mun mielestä julkisen liikenteen ei pidä olla ilmasta, vaan niin kuin sillä periaatteella, että ne maksaa, ketkä sitä käyttää. Paitsi siihen eläkeläisillä voisi olla jotain, niin kuin esimerkiksi päivässä aikaa, että ne pääsisi ilmoitteeksi. Se voisi olla semmoinen. Ja sitten se pitää siis ennen kaikkea olla houkuttelevaa. Se on mun mielestä se että mieluummin houkuttelevaa kuin ilmasta. Ja Helsingissä pitää kehittää poikittaisliikennettä. Ja sitten mun mielestä olisi tärkeää, että näitä niin kun liityntäparkkeja esimerkiksi on riittävästi sillä lailla, että ihmisten ei tarvitse lähteä autolla keskustaan, vaan ne löytää helposti parkkipaikan näiden metro- ja juna-asemien varalta. Mä olisin sellaisia joitain ajatuksia. Entäs susta? Mitäs sä oot mieltä? Periaatteessa kuulostaa aika fiksulta ajatukselta. Tässä on niin kuin sellainen iso linjaero niin kuin jos miettii kokoomusta ja vihreitä. Niin kokoomus näkee sillä tavalla, että Helsingissä on tilaa niin kuin sekä autoille että myös niin kuin ei-autoille. Joo. Eli kokoomus ei ole, niin kuin, siis vihreät haukkuu tällä tavalla, että kokoomus on autopuolue ja höpö. Meillä on niin kuin, mun vaalipäällikkö on täysin intohimoinen pyöräilijä ja se kulkee täällä sateessa sumussa ja viiden pullon simassakin niin kuin pillarilla. Ja että mä joudun sitä hätistelemään pois, niin kuin, että hei, nyt täällä on -200 pakkasta ja täällä nyt pillarilla on hullu mies, tänne tuu, joo, se on niin kiva. Ja sit se on ajanut baanan varmaan niin monta kertaa, että siitä on tullut, se saa varmaan kohta sinne kausilipuksi. Okei, mutta sitten siihen liikenteeseen. Juu, liikenteeseen mennään. Eli linjaukset on aikalaan samanlaista. Mä itse olen suuri niin kuin raideliikenteen fani. Eli mä dikkaan siitä, että meillä on olemassa niin kuin raideliikennettä. Metro on tosi jees. Mä haluan metrolla äkkiä tästä Vuosaaresta Porvooseen tai sitten tuosta Mellunmäestä Porvooseen. Ja sitten mitä mä haluan kanssa, niin mä haluan, että tänne tulee Jokeri 2 ja Jokeri 2 tulee raideliikenteen. Sen pitää kulkea täältä niin kuin teillä oli tämä Antero Alku. Joo. Tunneeko se kaveri? Tunne, joo. Totta. Sehän on aivan fantastinen kaveri. Se on oikeasti niin tota... Joo, siis se on niin ehdottomasti niin raidejokerin tekemisen ja se on tajuttoman hyvä siinä. Siis se suunnitelma on sellainen, että se saa muuten lämpimän kannatuksen. Nyt ei muuta Elina, kun mennään valtuustoon ja yhdistetään Espoo ja Helsinki ja Vantaa. Yhdessä kaupungissa sekä ruvetaan niin hoitamaan. Ei yhdistetä. Mitä, miksi? Ei, mä en halua sellaista mammuttikaupunkia. Mä uskon, että se ratkaisee mitään. Niin kuin sanotaan, että jos olisi sellainen kaupunki, jossa olisi Helsinki, Espoo, Vantaa, Sipoo, Kirkkonummi, Siuntio, Karjaa, Pornainen, mitä kaikki niitä on suunniteltu. Että olisi sellainen jättimammuttikaupunki, niin pääsisikö me sitten helpommin tuohon Vuosaaren terveyskeskukseen? Auttaako se jotenkin siinä? Jos meillä on, mun mielestä luontevaa se, että meillä on tällainen vahva peruskunta. Ja vahva peruskunta. Meillä on ihan älyttömän vahva peruskunta tää Helsinki. Meillä on, jos katsotaan kaupunkirakennetta, niin mennään katsoa niin näitä Espoota, Vantaata ja muita vastaavaa, niin se ongelma on siinä, että Helsinki ajaa lapsiperheet pois Helsingistä ja Helsinki ajaa nämä perheet niin sellaiseen näihin ympäriskuntiin. Ja seuraus siitä me nähdään näillä sisääntuloväylillä joka ikinen päivä. Ja tähän pitää saada muutos. Meidän, siis Espoo on tällä hetkellä sellainen ihmeellinen, se on epäkaupunki. Siis se on, niin kuin, se on joukko lähiöitä, joita yhdistää kolme moottoritietä. Vantaa on vielä samantyyppinen. Eli se, että niin kuin, Vantaa on vanha nimi, on Helsingin pitäjän kirkonkylä ja Helsingin maalaiskunta, niin se, on, niin kuin, se ei ole ollenkaan niin kuin, tuulesta temmattua. Nämä kaupungit pitää vähintään, niin kuin Helsinki, Espoo, Vantaa ja Kirkkonummi täytyy yhdistää. Se, että Sipoo, mun mielestä Sipoo voisi tehdä sillä tavalla, että se voitaisiin jakaa vaikka näiden Porvoon ja Helsingin välillä. Koska mun mielestä on luontevaa se, että meillä on olemassa sellainen vahva peruskunta, joka toimii myös työssäkäyntialueena. Mutta Ossi, miksi sä haluaisit velkaisen Vantaa Helsingin taas?
Sen takia se koskee kaupunkirakennetta. Niin, mutta siis niinku, kyllähän nämä, niinku Helsinkihän on tosi vahva, täällä on tosi paljon työpaikkoja ja kaikkea muuta, niin minkä takia tässä pitäisi tehdä tämmöinen mammutti? Siis se, että meillä on semmoinen metropolihallinto, missä on niinku liikenne- ja rakentamisasiat päätetään, ja sitten meillä on nämä omat kaupungit, ja niiden sisällä tietysti olisi ihan hyvä, että siellä olisi tämmöisiä paikallisparlamentteja, missä voisi päättää niinku niistä lähiasioista, niin... Mistä lähiasioista? No vaikka Vuosaaressa meitä on vaikka joku kirjasto. Se voisi olla, jos olisi tämmöisiä paikallisparlamentteja, nämä paikallisparlamentit saisi jotain niinku jonkunnäköisen budjetin, ja sitten ne voisi täällä paikallisesti, koska täällähän me tiedetään, mikä meille on tärkeää. Jos miettii niinku vaikka Vuosaarta, niin täällä on lähestulkoon kaikkea. Työpaikkoja ei juurikaan ole, mutta melkein kaikkea on. Ja välttämättä ihmiset, ne käy jossain työpaikassa, ne tulee tänne takaisin. Ja täällä ne niinku saa sen kaiken tarpeelliset. Ja täällä on myös se tieto siitä, mitä tänne tarvitaan. Onko toi kirjasto riittävä? Pitäisikö sitä laajentaa? Toimiiko terveyskeskus? Tai mihin päiväkoteja pitäisi sijoittaa sillä, että ihmisiä olisi mahdollisimman niin kuin lyhyt matka viedä lapsia? Niin täällähän se on se tieto. Jos miettii niin kuin Helsingin kaupunginvaltuusto, kun siellä ei ole ketään täältä, niin ne niin kuin kantakaupungissa asuvat ihmiset päättää meidän puolesta. Mun mielestä se, semmoinen, että se päätöksenteko olisi mahdollisimman lähellä niitä ihmisiä, keitä ne asiat koskettaa, niin se on semmoinen, se on tosi hyvä asia sen demokratian kannalta. Se, että on joku hirveä mammutti ja joku tajuton kunnanvaltuutettu, johon ei ole mitään niin kuin, tatsia enää kenellään. Siis se oli hyvä, että sä toit tämän rahakysymyksen esiin, koska tämä on sitten homman ydin. Jos meillä on olemassa jonkinasteinen kunta, niin sen kunnan tai lähiparlamentin tai muun vastaavan, niin sillä pitää olla se resurssi. Se tarkoittaa sitä, että tällä yksiköllä pitää olla se verotusoikeus. Ja mä en pidä realistisena sitä, että Vuosaaren paikallisparlamentille myönnettäisiin verotusoikeus niin kuin vuosaarilaisten tahoilla. Ei, mutta siis se raha. Se tärkein asia on se, että sillä pitää olla, niin jos meillä on olemassa paikallisparlamentti, joka päättää terveyskeskuksesta, niin sillä paikallisparlamentilla pitää olla sen verran, tai sillä ylipäätänsä hallinnon tasolla pitää olla sen verran rahaa käytettävissään, että se pystyy vastaamaan näistä palvelutuotoksista. Koska muuten me rakennetaan sellainen samanlainen rahanjakoautomaatti, mikä tällä hetkellä vetää Helsingistä rahat tuonne maakuntiin, mutta se tulisi Helsingin sisällä. Ja se olisi hirveä himmeä. Joo, anteeksi. Nyt mä sanoin itse asiassa väärin, mutta vähän korvaa. Nämä terveyspalvelut on kuitenkin parempi, että ne pidetään niin kuin semmoisella metropolitasolla. Että se, siinä mä vedän sanan niitä, koska mä listasin sen, niin ei olisi pitänyt tehdä. En mä sitä kannata, että Vuosaaren paikallisparlamentti niin päättäisi terveydenhuollosta. Se pitää tehdä isommin rahaa. Meillä on selkeä niin kuin linja erimielisyys tässä, koska mä uskon tässä niin kuin, myös kunta-asiasta siihen, että niin kuin meillä on suuruuden ekonomia. Eli kun meillä on suuria yksiköitä, joissa pystytään niin kuin tekemään asiat niin kuin laajasti, niin siinä vaiheessa siihen pystyy saamaan tehokkuutta kanssa. Ja siinä vaiheessa ei olla myöskään niin kuin tällaisen, kun se ostaja on riittävän suuri, niin siinä vaiheessa ei olla palvelun tuottajien pompoteltavana. Joo, mutta kyllähän ne suuret hartiat olisi siinä metropolihallinnolla. Kun se metropolihallinnon ongelma on se, että se on täysin epädemokraattinen. Meillä ei ole, jos meillä on olemassa jonkinlaista... Niin, jos sinne valittaisi vaaleilla. Ai vielä yhdet vaaleilla. Tavallaan on se valtiotaso, sitten on se niin kuin metropolitaso ja sitten on tämä paikallistaso. Niin, siis sehän on sellainen se yleisö... Niin, että sä haluat vetää kolmet vaalit. Kunnanvaalit, maakuntavaalit ja valtionvaalit. No siis periaatteessa sehän on sellainen yleiseurooppalainen tapa järjestää nämä asiat. Että se on kolmas sellainen valtio, maakunta ja sitten se kunta. Mutta tietysti kun Helsinki on erityisalue, niin meillä ei ole tämä, niin kuin, vaikka Helsinkihän tavallaan koostuu pikkukylistä, mutta nämä ei ole kuitenkaan mitään niin itsenäisiä kuntia. Siinä on nämä kolme tasoa. Ja se on yleiseurooppalainen malli. Niin kuin, että jos miettii, että toinen vaihtoehto on se tämmöinen niin kuin voimakas keskittämisen malli. Mun mielestä semmoinen ketterä lähellä alo. Mutta mitä sä Ossi kehittäisit lähidemokratiaa tuommoisessa mammuttikaupungissa?
Tämä on ihan kieltämättä ihan hyvä kysymys, koska nimittäin nyt jos miettii sitä asiaa, niin että kuinka paljon Helsingissä kaupunginvaltuustossa paikkoja, niin Helsingin kaupunginvaltuustossa, ja jos verrataan niin pienempiin kuntiin, niin se ero on noin 20 kertaa. Että esimerkiksi niin Helsingissä kaupunginvaltuusto on pääseminen ihan mielettömän vaikea, tai ihan ykköspaikka Suomessa, kun taas niin pienemmissä kunnissa pääsee 17 äänellä, joka tarkoittaa suurin piirtein sitä, että sukulaiset ja kaverit niin äänestää, niin sitten pääsee valtuustoon. Ja tämä on kyllä kieltämättä niin sellainen demokratian niin kannalta ongelma. Mun mielestä tällaisessa niin kuin isossa kaupungissa voitaisiin harkita vaikka jopa sellaista asiaa, että meillä olisi tietynlaiset vaalipiirit täällä. Eli että meillä on niin kuin tietty määrä niin kuin ehdokkaita, jotka valitaan eri kaupungin osista. Tämä vaatii vähän kehittelyä tämä idea, mutta miltä tämä periaate kuulostaa? Ei olisi huono ajatus periaatteessa, että olisi vaalipiiri. Se voi olla yksi tapa toteuttaa sitä lähidemokratiaa. Et voi olla tämmöiset niin paikalliset parlamentit, mutta voi olla periaatteessa yksi malli, että olisi vaalipiirit. Olisi niin kaupungin osittain vaalipiirit. Mutta kyllä tämähän on se, miten niin siis Lontoossa niin asiat hoidetaan. Siellä on niin London, Broughton, Southwark ja muut vastaavat. Se ei välttämättä sovi ihan samalla tavalla kuin Suomeen, koska se on sillä tavalla, että siellä yksi ainoa ehdokas muistaakseni voittaa. Mutta mutta tästä asiasta saatiin niin yksimielisyys. No siis mä en niin tyrmää tätä täysin. Se voisi olla, niin kuin, jos sanotaan, että jos Helsinki pysyy tämmöisenä itsenäisenä kaupunkina, niin se, että jos tämmöiset paikallisparlamentit on niin liian suuri askel, niin se tämmöinen vaalipiirijako voisi olla tosi hyvä. Niin, ja tämähän voisi toimia tässä niin Suur-Helsingin tapauksia yhtä hyvin. Niin, mutta siis oletko sitä mieltä, että Suur-Helsinki, jossa olisi sanotaan vaikka 2,5 miljoonaa ihmistä, puolet maan väestöstä, niin siellä olisi sitten myös tämmöinen niin yksi kaupunginvaltuusto. Eli mitä järkeä olisi, että sitten olisi eduskunta, joka edustaisi 5 miljoonaa ihmistä, ja sitten olisi Helsingin kaupunginvaltuusto, missä olisi yli 2 miljoonaa ihmistä. Niin, sen mun Suur-Helsinki, niin koko on suurin piirtein noin 1 miljoona ihmistä, koska se on se luontainen työssäkäyvä alue. Eli kerrataan vielä, se on Helsinki, Espoo, Vantaa, Kauniainen, niin kenties paljon Sipoosta, koska Sipoo on sellainen paikka, että sitä, että sen, niin, se on luontevinta niin kuin pilkkoa. Eli mun Suur-Helsinki niin on luonteva työssäkäyntialue, ja tämä on se peruste siihen asiaan, jolloin se on noin 1 miljoona ihmistä, ja silloin tulee kyllä kieltämättä niin kuin harkittavaksi se, että pitäisikö kaupunginvaltuuston niin kuin paikkamäärää niin kuin nostaa. Mutta tälle alueelle niin tällainen omanlainen vaalipiirijako voisi olla ihan harkittavissa. Mun mielestä, jos tulisi tuommoinen jättikaupunki, niin mun mielestä pitäisi ratkaista jotenkin muuta, että olisi joku jättivaltuus. Siis niin kuin se... Eduskunnassa kyllä 200 jäsentä, ei se nyt olisi mahdollista. Siis mun mielestä toi vaan ei kuulosta hirveän hyvältä. Ajattelin, että on eduskunta, siellä on 200 ja sitten olisi joku tämmöinen kaupunki, missä olisi yksi viidesosa kansasta. En mä tiedä, mun mielestä toi ei kuulosta hirveän hyvältä, mutta mennään seuraavaan asiaan. Joo, mennään vaan. Me itse hypättiin tähän asiaan tuosta liikenteestä. Eli, joo, niin joo, meillä ei ole ihan kokonaan käsittelemättä mielenkiintoinen asia, eli ruuhkamaksut edelleen kyllä vai ei? No, kyllä mä olisin valmis niitä testaamaan. Ei käy. Ruuhkamaksut ei käy mulle, ruuhkamaksut ei käy kokoomukselle ainakaan ennen kuin Helsingin julkinen liikenne, ei itse asiassa koko Helsingin seudun julkinen liikenne toimii aivan eri luokkaan paremmin kuin nykyään. Meillä on semmoinen ongelma, että jos mun vaimoni menee täältä tuohon Vantaan keskussairaalaan töihin, ja hän on sairaanhoitaja, ja hän menee sinne hoitamaan potilaita sunnuntaiaamuna, hänen pitää olla siellä niin skarppina pukeutunut kello 7 aamuun. Niin tiedätkö, mihin aikaan hän joutuu lähteä Vuosaaresta? No. 5. Joo. Ja sinne menee autolla 20 minuuttia. Niin eihän tämä nyt oikeasti voi olla sillä tavalla, että tällaiseen... Siis meillä on, ihmisillä on tarve liikkua, joo, ja kokoomus ei ole se puolue, joka lähtee rankaisemaan heitä siitä tarpeesta liikkua. No miten sä, Ossi, ratkaisit sitten noin ruuhkat tuolla ja sen kaiken haasteen ja kaiken muun, mikä siellä keskustassa pyörii, kun tällä hetkellähän toi keskusta ei ole mitenkään hirveän viihtyisä, koska siitä menee ihan älytön määrä autoja, sanotaan idästä länteen keskustan läpi ja kaikkea muuta, että niin jos me verrataan moneen Keski-Euroopan maahan, siellä on sellaisia ihania kävelykeskustoja, missä on todella viihtyisä olla, siellä on niin kuin mukava viettää aikaa, ja meidän Helsingin keskusta on täynnä autoja, siellä on hirveät ruuhkat, niin mitä sä sitten tätä lähtisit ratkaisemaan? No, keskustatunneli.
mä haluan rakentaa keskustatunnelin. Keskustatunnelin sieltä, että Sörnäisten, joko Sörnäisten rantatieltä, sitä Hakaniemen kohdalta, tai jopa itse Kalastaman kohdalta, sukataan alas ja tulee ulos Ruoholahdesta. Ja tää on point-to-point yhteys, siinä ei ole liittymiin niin 10 kappaletta, jolloin se on miljardiluokan hanke, vaan tää on kenties noin 100-200 miljoonaa, niin tämä onnistuu, kun se tehdään tällaisena point-to-point yhteytenä. Ja silloin, kun näin voidaan tehdä, kun meillä oikeasti on keskustatunneli olemassa, niin silloin mä oon myös valmis siihen, että niin kun, silloin meillä voi olla kävelykeskusta. Koska sen jälkeen meitä poistuu tarve siihen, että esimerkiksi niin Pohjois-Espaa ja Etelä-Espaa ja kenties Mikonkatuuli niin joudutaan ajamaan. Silloin niillä on vaihtoehto. Joo, mutta toi on tosi, tosi kallis hanke. Ja sitten se niin edelleen parantaa sitä, ne resurssit, niukat resurssit menee siihen, että sitä autoilijoiden asemaa parannetaan. Tiedätkö sillä lailla, että eikö paljon parempi ratkaisu olisi semmoinen, että sitä julkista liikennettä kehitettäisiin, että siellä keskustassa olisi mukava olla, siellä olisi ratikoita, metrot menee hyvin, junat menee hyvin. Ja sitten on parkkipaikat, mihin saat autot. Siinä vaiheessa, kun haluat mennä keskustaan, ajat sen auton sinne parkkipaikkaan, ajat siihen, hyppäät raideliikenteeseen ja menet keskustaan. Niin, sen sijaan, että ne rahat laitetaan siihen tunneliin, niin ne laitettaisiin sen joukkoliikenteen kehittämiseen. Ja siihen, että se olisi helppoa, niin kun, jos haluaa autolla ajaa, niin ajaa siihen parkkipaikkaan, jättää sen siihen ja menee keskustaan. Niin kato, Elina, kun se keskustan ongelma ei ole siinä, että joku menee keskustaan. Ongelma on siinä, että jonkun pitää kulkea sitä läpi. Ja tää on se iso ongelma, että tää se jumi. Koska toihan itse asiassa toimii tällä hetkellä. En mä niin kuin kuvittelekaan tätä Vuosaasta, mä lähtisin autolla ajamaan keskustaan, ellei mulla sitä iso tavaraa. Totta kai mä hyppään metroon. Mutta ongelma on siinä, että jos mun pitää sitten sieltä jatkaa sitä matkaa, niin mulla on joku bisnessyy siihen, että mä menen keskustaan, mulla on vaikka asiakas siellä, ja mä jatkan siitä sitten niin kuin matkaa eteenpäin. Niin tää jumittaa se liikenteen. Ja tähän ratkaisi, keskustelun ratkaisisi tämän asian. Joo, mutta sähän kannattaa sitä Jokeri 2, eli sitä tehokasta poikittaisliikennettä, mikä tavallaan auttaisi tuohon ongelmaan. Että se meillä olisi tosi tehokas poikittaisliikenne ja sitten tietysti tämä syöttöliikenne niihin raiteisiin ja sinne keskustaan. Joo, siis joukkoliikenteen rakentaminen ja laajentaminen saa minulta erittäin niin kuin vahvan kannatuksen, mutta tämä nimenomainen kysymys siitä niin kuin kävelykeskustasta, niin se voidaan saada aikaiseksi vain silloin, kun meillä oikeasti ei ole autoilla tarvetta ajaa sitä niin kuin poikittaisliikennettä. Otetaan kuitenkin aina niin kuin valintakysymyksiä. Kun sä haluat sen metron tuonne Siposeen ja Porvooseen ja sinne suuntaan. Jos sä haluat metron ja Jokerin vai sitten sen tunnelin sieltä Helsingin ali. Koska mieti miten kalliit hankkeet. Metro on ihan älyttömän kallis hanke. Raide Jokeri on tosi kallis hanke. Ja sitten jos rakennettiin tunneli, en mä usko, että kaikkiin noihin on varaa. Nämähän on pitkän ajan projekteja. Näistä on olemassa niin hyötylaskelma siitä, että nämä tuottaa todella niin kuin isot tulokset. Mä oon valmis priorisoida. Näistä asioista niin ehkä se keskustatunneli on niin kuin ykkönen tai kakkonen ja raidejokeri on niin kuin, raidejokeri ykkönen on niin kuin, ehkä ensimmäinen. Raidejokeri ykkönen on se niin kuin ykkösjuttu, sen jälkeen niin kuin tulee keskustatunneli jokeri kakkonen. Mä oon rahoituksen puolesta niin valmis harkitsemaan näissä hankkeissa niin tällaista elinkaarimallia, jota tehtiin niin muun muassa Lahden moottoritien suhteen. Meidän pitää muistaa vielä semmoinen homma, että nämä tällaiset väyläinvestoinnit, niin nämä on se 10-20 vuoden juttu. Se, että jos me saadaan se keskustatunneli aikaiseksi, niin jo yksistään se maa-alue, mitä sitä nykyisen Sörnäisten rantatietä suhteen tulee, niin se on niin arvokasta maa-aluetta, että sillä rahoittaa jo sitä tunnelia niin kuin todella pitkän pätkän. Niin, en tiedä, mutta niin kuin, sit jos meillä olisi jonkunnäköisiä ruuhkamaksuja, niin niillä pystyisi tämmöisiä isoja hankkeita rahoittaa. Niillähän pystyisi ehkä rahoittaa myös sitä tunnelia. Ehkä mä oon valmis niinku siihen, että niinku ruuhkamaksuja voidaan harkita siinä vaiheessa, kun se keskustatunneli on. Ja silloin, mutta silloin niillä pitäisi olla sellainen ohjausmenetelmä, jonka avulla niinku ihmiset ohjataan pois täältä.
Mutta Elina, tiedätkö mitä? No. Me ollaan tässä nyt runsas tunti keskusteltu, niin musta tuntuu, että kohtapuoli alkaa olla niin loppupuheenvuoroiden aika. Joo, se on totta. Mä oon muuten ollut oikein mukavaa keskustelua, että kun sä oot tommonen aktiivinen, mä en mitenköhän tästä tulee, mutta tää on tosi kiva. Mä oon ihan samaa mieltä. Siis sulla on ollut sellainen mukava positiivishenkinen vaalikampanja, ja sitä on ollut ilo seurata aina silloin, kun sä oot jossain näkynytkin. Niin, joo. Ja se on ollut mä tykkään ennen kaikkea politiikassa siitä, että pystytään tekemään yhteistyötä, pystytään olemaan sivistyneitä, ja vaikka niin kun asiakysymykset ollaan eri mieltä, niin ei tarvitse ruveta haukkumaan toisiaan ja mennä henkilökohtaisuuksiin. Joo, mä oon samaa mieltä. Tuossa kun aikaisemmin kysyin, että miksi saisit hyvä valtuutettu, niin mä ajattelin, että mä olisin hyvä valtuutettu sen takia, kun mä oon tämmöinen sosiaalinen ja verkostoitunut ja pystyn yhteistyöhön kaikkien kanssa. Yes. Jos haluatte äänestää keskustaa, niin äänestäkää Elinaa numerolla 816 Helsingissä. Joo, ja Ossi on kanssa tosi hyvä valinta. Mikäs Ossi sun numero on? Meneekö nyt mainostamisen puolelle? No kerro nyt. 234. Okei, se on helppo. Hei Elina, kiitoksia. Tää oli hauskaa.